Moi kaikki, Morpheus tässä. Ja tänään mä teen pitkään odotetun videon, jossa mä tulen kertomaan kaikki alustat ja työkalut, mitä mä käytän treidaamiseen. Moni on eteenkin kysellyt mun yhdessä työkalusta, jota kukaan hirveästunut tietävän, ja jonka mä ehdottomasti koen, että antaa mulle isoimman edun markkinoilla. Joten mä tulen myös tämän videon aikana käymään tän läpi, joten kattokaa koko video. Te 100% todennäköisesti tuutte hyötymään. Eikä aloita ensimmäisestä. TradingView. TradingView on alusta, josta te saatte ilmaista markkinadataa mistä vaan instrumentista. Puhutaan sitten kullasta, osakkeista, kryptoista, mistä vaan. Mä pystyn täältä valita ihan mitä vaan. Tesla-osake, kulta, bitcoin, euro. Te näette jokaisen osakechartit niin tarkasti kuin käytännössä pystyy. Ja tää on niinku kaiken teknisen analyysin perustuu ja mä itse käytän tätä hyvin paljon. Varsinkin siinä vaiheessa, kun mä otan tradeja ja etin merkkejä, että haluanko mä tutkia jotain osaketta tarkemmin. Täällä TradingView tarjoaa tosi hyviä indikaattoreita, joita myös esimerkiksi itse käytän, ja musta tuntuu, että nämä auttaa mua tosi paljon. Meillä on tässä esimerkiksi tämmönen työkalu kuin Volume Profile, mitä mä käytän, ja Traders Reality. Nämä kummatkin mä voin selittää toisessa videossa, jos teitä kiinnostaa, miksi mä näitä käytän. Seuraavaksi meillä on tämmönen nimeltä Interactive Brokers, joka on tää pääalusta, mitä mä käytän itse sitten tradien tekemiseen. Kuten te huomaatte, TradingViewssä ei yksinään pysty ottamaan tradeja, joten te tarvitset tällaisen brokerin. Ja täältä viime aikoina on jopa tullut tää Interactive Brokerin tämmönen yhteistyöjuttu, että connectaatte teidän käyttäjän ja tradeaa pelkästään TradingViewllä. Ja sit kun te olette tehnyt käyttäjän ja connectaatte tehnyt käyttäjän täältä, eli boom, open account, start application, täytätte nämä tiedot täältä ja niin edespäin, niin te saatte käsiksi käyttäjätunnukset itselle, depotte sinne rahaa. Kun olette laittanut sinne rahaa sisälle, niin te voitte yhdistää sen tänne ja ottaa tradeja suoraan TradingView. Ja tää on hyvin kätevää, koska te pystytte keskittymään vaan ja ainoastaan tradeaamiseen, eikä tarvitse miettiä mitään turhaa. Ja tää ainakin musta tuntuu vaikuttaa tosi paljon niin mentaliteettiin ja muihin asioihin, jonka takia mä koen, että tää on paljon parempi, jos te pystytte tehdä tradeit vaan täällä. Seuraavaksi, miten mä analysoin markkinoita. Tää on tää työkalu. Mä käytin pitkään toimesta toista työkalua, joka näytti hyvin syvästi niin kuin markkinadataa ja vastaavaa. Mutta mä siirryn tästä sivuun ja on vaihtanut tällaiseen jonkun aikaa sitten nimeltä tämmönen Prime Market Terminal, joka on äärimmäisen tärkeä, ainakin muun muassa tradeamisessa. Tää on käyttäjä, joka antaa sulle äärimmäisen hienon etuuden, tradeat ja pitää sut ajan tasalla kaikesta olennaisesta kertomatta mitään turhaa mun mielestä. Täällä meiltä löytyy, valitaanpa vaikka tästä Euro USD. Meiltä löytyy täältä kummankin valuutan niin kuin voimakkuus, esimerkiksi tässä tapauksessa. Meillä löytyy kaikki liikkuvat averaget, meiltä löytyy supply demand areas, niin kuin tämmöisen taustatietona vaan. Mä en näitä suoranaisesti käytä näitä kahta esimerkiksi, mutta se on hyvä tietää supply demand areas esimerkiksi ehdottomasti. Sitten me nähdään tästä kaikki tärkeät uutiset, mitkä tulee. Jos te huomaatte, että 3 tärkeä uutinen on tulossa vaikka esimerkiksi, niin te ette halua tradeaa siinä, sillä tää heittelee hintaa ihan miten sattuu. Ja täältä te pystytte nähdä esimerkiksi tämmöisen kuin Dumb Money Index, joka kertoo kuinka paljon just tämmöisiä muita retail-tradereita on ottanut positioita ja mitä ne yrittää tehdä. Tätä voi helposti käyttää hyväksi monella tavalla, kun te näette, mitä muut traderit tekee. Sitten teillä on myös täällä tämmönen juttu nimeltä Pattern Scan, joka on siisti ominaisuus, mitä tää antaa. Ja tää periaatteessa on semmonen, että tää kertoo niin kuin perustuen jokaiseen aikaisempaan tapahtumaan, mitkä on todennäköisimmät seuraavat kynttilät. Tässä näkyy todennäköisyys, millä todennäköisyydellä joku tulee tapahtumaan, eli tänään on 66%, että seuraavat 3 kynttilää on nämä. Ja tää on mun mielestä äärimmäisen siisti ominaisuus. Ja tää siis vertaa jokaisen aikaisempaan charttiin ja tietoon, mitä netistä löytyy näitä, että tää löytäisi mahdollisimman tarkasti samanlaisen tilanteen, joka on aikaisemmin tapahtunut ja mitä sitten seuraavat kynttilät on tehnyt. Joo, sellainen. Sitten täältä löytyy monia muita asioita, joita mä voin tarkemmin selittää muissa jaksoissa, mutta mä ehdottomasti koen, että tää antaa mulle ihan sairaan ison edun mulle. Ja täällä tosiaan näkyy tosi paljon instituutiodataa, kuten täältä näkyy esimerkiksi eri volyymeja, missä eri instituutiot tekee tradeja. Order flowta näkyy, rahaindeksejä, smart money reportteja, niin kuin ihan kaikkea mitä te voisitte haluta. Ja mä koen, että ihminen, jolla ei ole tätä, niin tekee itselleen elämästään tosi paljon vaikeampaa kuin toinen ihminen, jolla tää on. Joo, jos teitä kiinnostaa tää
kaiken tämän jälkeen, jos teitä kiinnostaa, että ladatkaa mun linkillä. Saatte 10% alennusta. Mä itse todellakin uskon tähän tuotteeseen, on käyttänyt tuota tuotetta ja mä sain tommosen alennuskoodin niiden kautta, jota tekin voitte käyttää, että voitte vähän tukea mua sillä, kun te käytätte. Mutta ennen kaikkea, että saatte oikeastaan palvelu itselleen, nimittäin mä voin vannoa teille, että te ette tule katumaan tätä. Tää on ehkä asia, kun mä otan tradeja, niin tätä mä analysoin. Joo, tää on 3. asia. Mikään näistä ei tosiaan ole mitään niinku taloudellista neuvontaa, vaan mä todellakin toivon, että teette itse omat research näistä kaikista jutuista, mutta nämä on vaan mitä mä henkilökohtaisesti käytän. Ja joo, jos teitä itse kiinnostaa bla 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 tehdä jotain, niin ottakaa yhteyttä teidän omaan taloudelliseen neuvonantajan ja tehkää päätökset sen kanssa, mutta nämä on vaan mitä minä käytän. Ja mitä mä oon kokenut, ne on auttanut mua eniten mun treidauspuolella. Joo, kiitos kun katsoitte. Tässä on mun 3 asiaa, mitä mä käytän day-treidaukseen. Ja juu, ei mitään, eiköhän näy